on taas se aika vuodesta, kun on aika tarkistaa, että minkälaisia ilotulitteita jäikään viime vuodelta tähän varastoon. Otanpas katsomaan. Kana ensin romut ekana pois tuosta tieltä. Joo, meillä onkin siinä kaksi kappaletta ohjuspattereita. Ei kun hetkinen, 4 kappaletta siis. Ehkä ohjuspattereita niin ei nyt ainakaan kannata tarvitse ostaa. Yksi lentokone jäänyt jostain, mä en nyt näitä itse ostanut. Taisi löytyä maasta. Ja magnum-kiinareita on vajaa paketti. En muista kuinka paljon mahdoin käyttää. Ja sitten täällä on tää Thunderpata, joka pääsi vähän kärsimään viime vuonna, kun kastui. Mutta ei se mitään. Kyllä se toimii, vaikka se ulkokuori olisikin vähän repaleen. Ei se vaikuta sen toimintaan millään lailla. Ja sitten on näitä supertykkinimisiä. Nämä on käytännössä XXL-tandereita eri kuorissa. Ja 3 paketti superhyperroomalaisia. Ne on ilmeisesti 8 panoksen roomalaisia. No ei ole räjähtäviä panoksia muistaakseni, mutta aika mojovan kokoisia kuulia ampuu vissiin. Nippu Emerald Meteoreita 6 kappaletta ja sitten on Wild Raketteja kans 6 kappaleen nippu. Noin noita minirakettia eli kissanpieruja, en tiedä mitä niille keksis. Täällä onkin Hail of Blizzard-tuotteita. Joo, nämä on ilmeisesti jotain pieniä tulisuihkuja. Nämäkin taisi jäädä käyttämättä. Mä olen sekin testaan, että onko noista mihinkään. Sitten on munakranaatteja löytyy. Katsotaan nyt. Se on tää melkein täyslaatikollinen. Ja tuolla on itse asiassa ihan korkkaamatonkin paketti. No tuolla on ton pari harakiriä, tai siis täys 5 paketti. Hän ei enää saa myydäkään. Big Bomb, ilmapommi. Ne on vähän niinku tehotandereita ja sitten on yksi paketti vähän tuommoista vähän toisenlaisia. Nää taisin ostaa kodin terrasta. Sytytyspuikkoja ja sitten tähtisädetikkuja. Siellä taitaa olla vielä. Joo, kyllähän siinä on ihan. Kyllähän näilläkin tietysti alkuun pääsisi, mutta täytyy varmaan käydä ostamassa vähän lisää. Mä luulen, että nyt loppuu liian äkkiä, jos pelkästään näiden voimalla yritetään mennä. Katsotaan nyt sitten huomenna, että silloin olisi tarkoitus mennä rakettiostoksille, että mitä kaikkea kiinnostavaa sieltä sitten löytyy.